Heipä hei, minäpä olen takaisin sairaalasta, joskin tässä nyt menee vielä hetki ennen kuin mä nyt oikeasti rupean tekemään livestreamia saatikka esiintymään videossa, koska tämä mun oleminen ja eläminen on vielä vähän hankalaa, niin mä en ole kauhean edustavassa kondiksessa, mutta leikkauksessa meni kaikki hyvin. Ja toipuminen menee suunnitelun mukaisesti. Mä itse on henkisesti vaan vähän se, joka prakaa, mutta ei siitä sen enempää. Me olemme Hongkongissa ja me lennämme hetkinen Osakaan. Elikkä lennetään taas tämmönen kauko-idän reitti pitkälti sen takia, että halusin lentää 350-sellä. Ja myös sen takia, että X-Plane 11 on nyt julkaistu. Tämä ei ole enää mikään public beta, tämä on X-Plane 11, niin kuin X-Plane 11 on tarkoitettu nähtäväksi. Ja se on kovin jännittävää. Toivotaan, että saadaan 25 right lähtöradaksi. Muistaakseni me oltiin suunniteltu 25 raitille. Se olisi kyllä mukava taksi. Mutta tosiaan 350, tai kuten mulla on jäänyt todella hyvin mieleen se, kun joku kysyy, että lennätkö sä leivänpahtimella, kun tässä on näin paljon näitä isoja ruutuja. Kytketäänpä ruudut käyntiin. Batterit päälle. Kaikki muutkin. Sähköt päälle. Generaattorit nyt ei sano vielä mitään, mutta ei tarvikaan. Melkein ei ole external sähköä, joten otetaan se käyttöön saman tien. Ja me ollaan plane at gate. Otetaan luggage loader, otetaan fuel truck. Ja mun mielestä sen pitäisi olla aika jees. Otetaan taas external sähkökäyttöön saman tien. Voidaan itse asiassa konfata kaik muukin. Myöskin tää kone on päivittynyt. Tässä on uusia ominaisuuksia ja tässä on motkottava stuertti, joka huutelee tuolta aina vähän väliin, mikä sinänsä on tietysti ihan hauska juttu sekin. Konfataan pikavauhtia yläpaneeli, koska tää on tosiaan helppoa. Kaikki pimeeks. Niin sit kaikki on just niin kuin pitää. Noin. Kaikki päälle. Laitetaan nämä valot päälle myös, koska meillä on sähköissä. Automaatille noin. Ja sit me ollaankin sen puolesta konfattuja. Meillä on meidän kartat löytyy täältä, joten tällä kertaa tekin näette, mutta hetkinen, voiko näitä... Hitti, tässä pitäisi olla kyllä ominaisuus siihen, että näitä vois kääntää. Koska nyt tää on vähän hankalasti päin, mutta me ollaan täällä passenger terminal ja me ollaan ihan tuossa noin, joten toivotaan, että me saadaan lähtö reitiksi toi. Sitten täällä on myöskin nämä meidän lähtökartat, departure kartat, jotka mä otin niin meidän suunnitellulle radalle 25 right, kun myöskin sitten jos noin sanookin, että ei kun me mennään vastakkaiseen suuntaan, niin meillä on myöskin vastakkaiseen suuntaan olemassa olevat. Ja sitten paluulle on kenttäkarttaa ja sitten on lähestymiskarttaa, jos jonkinlaista. Jälleen ottaen huomioon, että ei tiedä vielä, että kumpaan suuntaan sitä lähdetään. Mutta meidän... Master Caution pois. Täällä olisi joku muuttunut tässä päivityksessä, että mä en ole saanut mun Ground Proximity Warning Systemiä päälle, kun mä lensin tässä aikaisemmin. Toivotaan, että me saadaan sen... Mä voisin tietysti se
seurata näitä. Checklistoja, mutta kun mä oon tottunut tekemään asiat vähän omalla tavalla, niin jotenkin hankala seurata näitä. Tietysti katsoa, että onko täällä jotain, mikä on kauhean väärin. Nää on seatbeltit, mutta meillä ei ole vielä jengiä kyydissä. Explicit rules letter. Aha, okei, okay, no. No, katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Laitetaan nää chydeemit päälle. Myös. Joo. Me voidaan sulkea meidän cockpit door, mutta myöhemmin vie teet reissulla tuonne matkustamoon, älkää peljätkö. Parking brake on päällä. Sitten voidaankin aloittaa konfaamaan meidän flight plan, kun init. Me olemme flight number. Hetkinen. Eihän teidän mitään hetkistä tarvitsekaan odottaa, koska minullahan on... Tämä ei ole live, niin... Me olemme Cathay Pacific, eli CPA 594. Donk. Me olemme... Itse asiassa katsotaas. Mä teen nyt silleen, että koska tää tosiaan ei tue SIDE ja Staria eikä Airwaysia, niin tän ohjelmointi on niin riesa. Hetkinen, mistäs mä latasinkaan tähän? Mä siis oon tehnyt silleen, että mä oon generoinut meidän lentosuunnitelman erikseen, niin mä vaan lataan sen sisään. Mä ollaan V-H ja R-J-O. Väärin, R-J-B-B. B-B. Ups. Joo, meidän flight level on niinkin paljon kuin 390. Vanhat klonkkarekoneet ei tämmöisillä korkeuksilla edes pysty liikkumaan. Me ollaan ihan... Ja meidän cruise index on niinkin vähän kuin 13, eli aikaista haipakkaa mennään. Hyvä. Katsotaas mitä meidän flight plan sanoo. Se ei sano mitään. Okei. Okay. Flight plan. Ei kun siis init. Route select. Apply. Flight plan. Okei. Okay. Edit point selkeästi. Ja jostain syystä tämä nyt ei halunnut ottaa. Sitä se saattaa olla Explain 11 juttu, koska se on generoitu lentosuunnitelma, niin ei maahan muuta kuin, että täytyy kirjoitella nää käsin. Apply. Mikä on vähän niin kuin... Mutta ei mahan mitään. Tunnan jälkeen tulee throat. Teidän ei tarvitse tätä katsella koko juttua, mutta näin se vaan menee. Näin! Mun itse asiassa täytyy iskeä ne kahteen kertaan, kun tää sekoili jotain. Ja mä vähän fuskasin siinä mielessä, että tuossa on semmonen ilmatie kuin A1, jossa on tosi monta navigaatiopistettä, niin mä skippasin ne kaikki, koska se on suora viiva se reitti, niin sen takia tuossa on tuommoinen 1000 merimailin etappi kahden navigaatiopisteen välissä, mikä ei ole ihan realistista, mutta reitti on prikulleen sama. Joten se on tehty nyt, mutta täytyy katsoa, että onks
tuolla meidän Departureissa, niin onko siellä, eiku, tuolta sen näkee, onko meillä mitään altitude restrictioneita. Nyt tää on tosiaan epäedullisessa asennossa. Hetkinen, mä katon väärää charttia, koska me halutaan lähteä. Me lähdetään, eli Proon on 5000. Eli sinne täytyy lisätä constraint. Ja se on altitude at 5. Oho, at 5000. Noin. Return. Sitten rumsyssä on 230 on tota speed constraint, joten lisätään se sinne. Constraints speed on 230. Noin, se on climb restriction. Return. Sitten onks meillä muuta. Ja trautissa 140. Constraint ja altitude ja oho, 104. Noin, flight level 1.0. Yes. Ja niitä paluujuttuja ehtii katsoa matkalla, joten se on nyt sit vähän niinku ohjelmoitu. Laitetaan tota initistä meidän IRS, align IRS. Sitten laitetaan navigaatio. Map not available, miksei? Align please. Hetkinen, miksei anna mun... Noni, noin. Noin. Nyt me voidaan tehdä taas se, että mennään plan moodiin. Ja me voidaan stepata. Step on it. Vai voidaanko? Mä en itse asiassa tiedä, miten se tehdään tässä. Katsotaan. Pystyisinkö mä tekemään sen tuolla vanhanaikaisella. Flight plan. Tässä on flight plan save. Hetkinen, prog, ei. Prog, ei. Vainoin sitä äsken, mä tiedän nyt kun mä sanoin sen uudestaan. Okei, tässä ei voi tehdä sitä. Fair enough, tässä on tosiaan ärsyttäviä rajoitteita tässä koneessa, vaikka muuten se onkin ihan lyshdi kone. No mutta otetaan jengi sisään. Itse asiassa ensin tota, nostetaan valot, noin. Koska tässä on tosiaan uusia ominaisuuksia, joihin, jotka tulee, no, jos tuossa on tommonen kuva, niin sitten pitäisi ton rullan toimia, eikä zoomata. Noin, laitetaan noin päälle, niin se meidän ärsyttävä stuertti pääsee ääneen. Okei, eli otetaan jengiä sisään. Meillä tulee kyytiin 257 epäonnekasta. Katsotaan, mitä toi antaa meille. Me ei oteta erillistä rahtia nyt tällä kertaa mukaan ollenkaan. Meillä on vaan jengiä. Joten hetkinen, laitetaan tonne 10, tonne 30, niin sit me tarvitaan vielä 100. Jos meillä on nyt 152, tuossa vaiheessa me tarvitaan hetkinen, 40. Otetaan 230 tonne. Oho, ei niin paljon mahu kyyti. No nyt meitä olikin liikaa.
227. Ei. Blee. Lasku. Laskeminen on vaikeeta. Hetkinen. 227. 217. 195. Niin se on 10 pieleen. Mutta... Onks tää muuten kiloissa tää mun lentosuunnitelma? Nyt, ei kun on 26. Tää on... Tai just yes! Elikkä hellakaristi jengi. Sitten otetaan implement. Not in loading configuration. Kyllä meidän pitäisi olla, kun me ollaan... meillä ei ole ovet auki. No katos perhana. Hyväksytään. Hyväksytään. Airplane. Passengers. Implement. Passengers and cargo loaded. Ja fuelia meillä on. Tulee reissun mukaan yhteensä. Mä teen tän nyt vaan törkeästi tälle, että mä isken tän että luvun. 389. Noin. Implement. Noin. Hetkinen, mä... I did it wrong! Unload fuel. 20... 20389, noin. Implement, noin. 9% molemmista, eli yhteensä 18% meidän polttoainekapasiteetista käytetty. Se on meillä. Performance calculator. Flap setting tulee olla 2. Meidän runway slope sovitaan, että se on 0. Niin 140 ja no flex. Okei. Okay. Viedään se tänne meidän performanceen. Eli meillä on toga, koska meillä ei ole flexia, joten nämä on ihan hyvät. Yes, ja meidän transition altitude on mikä? Se nähdään täältä. 9000. Yes. Sitten se, mikä on hassu, niin tää ei anna tota... trimmiä, niin mä... Ilmeisesti toi on sen tapa antaa trimmi. Sitten otetaan yhteyttä ATIS, eli Robot Woman Who Knows Everything. Sitä ei näkään tosta. Se on varmaan täällä. ATIS on tuolla 128.2. Täytyy laittaa nollat. 128.200. Tai sitten täytyy laittaa toikin kuulla. Hong Kong International Information Victor. 200-0-7. Arriving departing 07, right? 07. Okei, okay, eli meidän täytyy takseilla sitten vähän enemmän. No. Eli altimeter on 3000. Niin. Mä voin saada meidän altimeterin suoraan tonne 390, koska tää osaa kyllä. Stepata meidät sinne, steponet. Joo, kiitos. Ei tarvi kuunnella tätä enempää. Elikkä meillä onkin 0,7, elikkä tehdään se muutos.
meidän fluid planning. Eli departure onkin 07 right. Mikä muuttaa meidän ensimmäisiä eli me oltiin menossa 25, me ollaan täällä, eli meidän täytyy takseilla niin maksimaalinen mahdollinen matka. Ärsyttävää. No. Sittenhän takseillaan, mutta joo, ei muuttuu sitten toi departure. Eli meidän eka piste onkin 07 raitista on Porpa. Hetkinen, nyt katsotaan Porpa. Ja sitten mennään Oseanille. Porpa ja katsotaan TD. Eli delete toi. Mikäköhän on meidän sitten ensimmäinen yhteinen? Ocean on meidän ensimmäinen yhteinen. Elikkä Oceanin asti pois. Kauhea duuni oli noita tonne laittaa. Elikkä insert oli Porpa. Joo, toi lähempänä oleva, kiitos. Ja Porpa. Ja siinä on 5000 ja 180 constraintit. Eli 180 ja 5000. Noin. Sitten meillä on sen jälkeen. Tuossa lukee, että TD. Mä en muista, että olisi kaksikirjaimisia vorreja, mutta katsotaan, jos se kelpaa, niin se kelpaa. Se kelpaa. Niitä on näkyy aika montakin TD nimikkeellä. Ja sitten toi voidaan delete. Ja TD:ssä meillä oli 220 knotsia. Constraints on 220. Ja return, ja sitten Oceanissa me ollaan vapaita liikkumaan, miten mä laitan tonne. Tai enpä mä laita siihen mitään. Okei. Sitten se muuttui semmoiseksi. Mut sitten alkaa olla chydeemit aika valmiina. Source system, nämä on kaikki faulttia, mutta mä luulen, että se on tullut ihan siitä, että meillä on ei oo kaikki ihan niin kuin pitää vielä. Voidaan ottaa noi pois, planet gate, avataan meidän APU, niin voidaan irrottaa meidät alku noista tai irrota meidät tuosta ground power unitista, mutta ettei tule valitusta, niin ladies and gentlemen, the captain and crew would like to welcome you on board this Airbus A350. If you haven't already done so, please throw your carry-on luggage underneath the seat in front of you or in an overhead. The flight crew will do everything possible to make your flight comfortable and enjoyable. Xplane.org, OneSim.com, and Ramsus Aviation Design. APU bleed päälle nyt. Ja sitten safety demonstration. Ladies and gentlemen,
Kuski. Tilaan meille pushbackin. Sitten katsotaan meidän taksireitti. B ja T ja J. B, T, J, J, 2. Te nyt missaatte paljon tärkeää turvallisuusinformaatiota. Ai niin, mutta sehän oli omakin pushbacki. Miksi mä käytin tota? Vielä parkintaan. Toi ei työntänyt mua tarpeeksi kauas, niin käytetään vielä tätä. Nyt taas missaatte tärkeää turvallisuusinformaatiota, mutta nyt on olennaisempaa se, että me saadaan tota taksi käyntiin, koska me takseilla on tosi kauan. Teidän ei tarvitse tuskailla koko takseilua. Älkää huoliko. Tää on siitä kiva tää taksi, että tätä kontrolloidaan itse. Niin mä pystyn itse asettaa itteni just siihen, mihin mä haluan. Se on ihan jees kohta. Laitetaan parkkijarru päälle ja fuck off. Toi tyyppi on saanut jo puhuttua. Joo. Sitten meillä on mödörit päällä, joten APU voidaan laittaa pois. Noin. APU-geni pois päältä, noin. Mitäs meillä on vielä? Survsyst. Miksi näin päällä? Miten mä laitoin näin päällä? Noin. Mut meillä edelleen lukee GP vs off. Ja mä en tiedä mikä tässä nyt mättää, että mulla on aina GP vs off. Do you know. Mutta se olisi sitten takseilun paikka.
Oho, mulla on parkkiauto päällä. Se on huono tapa takseilla. Noin. Okei. Minä tässä takseilen. Palaamme asiaan sitten, kun takseilut on takseiltu. Hei, kattokaa, tuolla on tommonen Airbusin toi Bluga, se niiden rahti kone, joka ei ikinä olisi täällä. Mä oon takseillut liian pitkälle. For fuck's sakes. No mut sit se kyllä tarkoittaa sitä, että me lähdetään 07 leftiltä. Koska mä oon päättänyt näin. Tai me pyydettiin lupa ja me saatiin se lupa. Koska 07 left on ihan samansuuntainen kuin 07 right, joten jos sää on suodullinen 07 rightille, niin se on sitä luonnollisesti myös 07 leftille. Elikkä meillä on, signs on, kyllä, cabin ready, kyllä, spoilers on, kyllä, flaps take off on, autobreaker TO take off test, TO config, no GPVS off tossa vieläkin lukee, mä en tiedä, take off config normal, elikkä me ollaan niinku valmiit. Joten laitetaan valot vielä, landing-valot päälle, nousuvalot päälle, noin. Ja strobia beacon päälle myös, noin. Yes, sitten ei muuta kuin mennään tohon linjalle, ja me ollaan tosiaan toga-moodissa tänään, joten ei välitetä siitä mitään, tai noista flexeistä sun muista. Ja niin, sit voidaan myös testata, että toimiiko mun pitch, koska se on kova olemaan toimimatta. Kyllä toimii, kontrollit toimii, yes. Sitten ei muuta kuin krono päälle ja mantoga. We are go. Autothrottle menee automaattisesti päälle. On. Rotate. Positive rate. Gear up. Me käännetään visusti tohon suuntaan, koska thrust climbille, niin tietokone hoitaa meidän puolesta kaikki harmilliset sekoilut noiden restrictioneiden kanssa. Mennään vielä käsin kohti meidän reittiä. Koska me nyt lähdettiin eri radalta, niin sen takia noin nyt on vähän mitä on. Porpassa me ei saada ylittää 5000, joten otetaan vähän taaksepäin. On kyllä ankea sää, mutta täytyy sanoa, että X-Plane on oikein hyvä simuloimaan ankeeta säätä. Okei, nyt aletaan tulla reitille, joten autopilotti päälle. Noin! Meillä on thrust climb, climb ja nav. Laitetaanpa se nyt sitten täältä climb. Personal lab, air conditioning, and a flight attendant button. The lavatory for the business class has
aika hieno maisema kyllä. Portaan siellä tää katos, se noudattaa noita constraintteja ihan sika hienosti. Ja täytyy sanoa, että oli muuten tosi hieno toi oli ihan freeware toi maisema tuolla Hongkongissa, mutta siellä oli liikkuvia osia ja kaikkea, se toimi tosi hienosti. Okei, flapsia ylös. Elikäs, gear up, flaps up. Valot on... Eiku, noin. Tämä voi laittaa pois, mutta laskeutumisvalot vielä hetken aikaa. No, ihan hienolta ne pilvet näyttää, mutta ei ollut kyllä kauhean maisemallinen kuva ottaa screenshottia YouTubelle. Joo. 8 tonnissa vai 9 tonnissa oli meidän transition? Yhtään muista. Taisi olla 9 tonnia. Niin siinä kohtaa sitten barometri normaalille. Tuolla on 23 astetta, sinne ei vielä valita siitä, mutta mä laitan... Noin helposti rupeaa valittaa, että on liian kylmä tai kuuma, niin mä säädän ton cabinin asteet noin. Joo, ground proximity warning off mulla on koko ajan päällä, mutta en mä oikein niin tiedä, että mitä sille voisi tehdä, koska kaikki siihen liittyvät napit mä oon kyllä painanut. Cockpit door open. Okei, onks toi normaali asentoon? Flapsit on ylhäällä. Tulla on siirrytty jo 10 tonnin yli, eli standardibarometri ja laskeutumisvalot pois. Yes, matkalla ollaan! Ja tää on myös vähän pidempi lento kuin mitä mä normaalisti lentäisin, tai niinku live. Tää on 3 tunnin lento, joten senkin puolesta siksi teen tätä tällä viisiin ennakkonauhoitettuna tätä lentoa, mutta me ollaan kondiksessa, lentokone lentää pois Kiinan suurkaupungista ja mä aina välillä teen pätkää siitä, että mitä hienoa on menossa ja esittelen vähän tätä konetta ja muuta ja mitä X-Plane 11 tarjoaa. Lentopinnoilla ollaan ja me taidettiin saada meidän ensimmäinen motkotus. Ei saatukaan! Se ääni, minkä mä kuulin vessassa käydessäni, oli vaan se, että me tultiin lentopinnalle, mutta otetaan seatbelts pois. Ja sitten ne voi sanoa, että level off. Ja sitten. Ladies and gentlemen, in a few moments, the flight attendants will be passing around the cabin to offer you cold drinks as well as a light meal. Please make sure your seats are in an upright position and prepare your folding trays. Tällä miehellä on paljon asiaa ja se on kaikkia näin ensiarvoisen tärkeätä. Sillä aikaa me olemme.
Meren yllä Kiina on jäänyt jo taakse. Japani häämöttää jossain. Itse asiassa katsotaan, oliko me käännyt Kongan jälkeen, me käännytään sinne sille reitille, joka vie meidät hyvin kauas tuohon suuntaan, missä Japani häämöttää. Nyt me saatiin meidän ensimmäinen nalkutus. Yrittää parhaansa tehdä ja aina on joku väärin. Katsotaan mitä siellä on. Oho, siellä on 14. No joo, okei. Okay. Okei, okay. Hyväksytään. Mutta voitais laittaa myös Angie Eyes päälle. Koska... Niin, auto mode. Auto mode näkee ja probe ja window hitki on ollut pois päältä. Whoops! Never mind. Meillä muuten sanoo, että meidän optimal flight level olisi 4.26. Se on aika hurjan paljon, mutta kyllä se mulle passaa, että nostetaan korkeammaksi, koska se tarkoittaa nopeampia nopeuksia. Tarkoittaa vähemmän polttoaineen kulutusta ja niin edespäin, joten mennään tonne, laitetaan 420, koska miksi ei. Performance optimaal 426, joten aktivoidaan se. Ja lähdetään nousee 420, sehän on ihan... Muuten Finnair, luin justiinsa, että Finnair on vihdoin saanut oman 350-simulaattorin, joten olisikohan mun elämän tavoite se, että musta tulee niin suosittu suomalainen lentosimulaattori tuubaaja, että ne pyytää mua sinne Finnairin simulaattoriin. Se ei ole kauhean realistinen tavoite, mutta onhan se niin kuin hyvä, että tavoitteita on ja että tavoitteitahan elämässä kuuluu olla ja kaikkea. Me muuten nostaa vielä aika vauhdilla 4.20. Nämä on sellaisia korkeuksia, että ihan perus 737 ja 320, niin ei tämmöisiin korkeuksiin todellakaan pysty edes nousemaan. Ne on... Aha! Missä meidän pilvet? Ilmeisesti X-Plane latas tuoreempia noita sääpäivityksiä ja se tekee aina joskus noin, se ei ole se kaikkein... sitten tuli takaisin, kun se... Toi ei ole se elegantein juttu X-Planeissa, mutta se on sama oli X-Plane 10, että sitä ne ei ole vielä. Ja mä oon kuullut, että ne aikoo oikeesti laittaa? Ne aikoo oikeesti kirjoittaa lennonjohdon uudestaan, että ehkäpä jonain päivänä X-Planeissakin voi lentää kunnolla ton lennonjohdon kanssa, mikä olisi aika jees, koska onhan tää nyt vähän tietysti yksinäistä tämmönen lentely, kun ei oo virtuaaliliikennettä eikä ole lennonjohtoa, niin semmoista se on. Jossain vaiheessa pitää ehkä tutkia, että jos lähtisi lentämään johonkin online-palveluun, mikä sitten on mitä on, mutta mikä siinä. Nyt tullaan flight levelille 420. Meidän nopeuden muuten pitäisi olla aika paljon näpäkkäämpi. Hold speed.
Mitä me muuten kruisaillaan noin kovin hitaasti, kun ekon olisi ton verran? Haluttiin 220. Eihän me tolla meiningillä päästä ikinä perille. Hetkinen, katsotaas. Saattaa olla, että se johtuu siitä, että mä oon täällä. Mähän on antanut speed restrictionin. Niin tota, jos mä laitan tohon, että constraints speed delete speed constraint. Ei, mitä jos mä annan sen tonne? Constraints, delete speed constraint. No. No kyllä se on noussut jo 17. Kyllä mä tein jo. Mä olin ihan paras. No mut siinä tapauksessa se jätetään niitä meille ton verran. Niin kyllä päästään semmoista haipakkaa, että kelpaa. Nää on välillä vähän tämmösiä nää, kun tän on siis kiva lisä tai konemallinnus, mutta tässä on tällaista pientä häsäystä, että nyt tosiaan se otti ton speed constraintin sellaisena, että se niinku olisi voimassa koko ajan. Mutta eipä siinä mitään. Nyt nostetaan nopeutta pikkuhiljaa ja päästään parempaa haipakkaa sitten perillekin, koska näillä korkeuksilla pääsee tosiaan aika kivoja vauhteja kulkemaan. Sitten kun se on päässyt tohon, niin sitten jos mä vedän tän takaisin automaatille, niin mitäköhän sitten tapahtuisi. Ei, sitten se muuttaa sen taas. Tuonne hassu. Hassua. No, ei siinä mitään. Sitten pidetään se manuaalisesti tossa. No problems. Katsotaan sinne, eikö me muuten... Yksi olennaisia asioita seuratahan on polttoaineen kulutus. Niin... Mitäs se... Final 6.2. Eli kai hyvin. Excellent! Ja kone on päässyt uuteen tavoitenopeuteensa, joten mikäs tässä kruisaillessa sitten? Annetaan meidän puhelijan herrasmiehen kertoa tärkeitä asioita. Reilu tunti lenneskelty tässä. Mä on hieman huolissani, että kone sanoo, että mä oon total fuck up. Ja vielä noin painava. En mä nyt oikeesti ole niin painava. Ja sairaalassakin kyllä tuli painoa vähän pudotettua, kun ei siinä kauheasti leikkauksen jälkeen ruoka maistunut, mikä lienee ihan normaalia.
Mutta kaikki menossa tällä hetkellä kerta kaikki sen mallikkaasti. Ajattelin vähän tutkia kanssanne, mitä tämä tämän mallin jännittävä kosketusnäytöllä varustettu. Lentotietokone meille tarjoaa. Täällä on ikävä kyllä harvinaisen paljon nappeja, jotka ei tee mitään, tuota klikkailen, ei tee mitään. Performance moodissa kaikki kyllä toimii kivasti. Mut sitten varsinkin täällä kun menee halo. Menee tänne init moodiin, niin täällä on tosi paljon sellaisia, mitkä ei toimi. Take off performance, okei, se menee takaisin tohon init. Esimerkiksi nav aid toimii, okei. Siistiä. En tosiaan ole tutkinut tätä ihan kauhean tarkkaan, mitä kaikkea. Root summary, inop page. Tota näkee aika paljon. Fuel and load, se toimii, koska se on täällä. Meillä ei ole ihan noin montaa matkustajaa. Kuis monta meillä oli? Airplane passengers, meillä on 247. Ja niin itse nyt toi ei ollut mikään oikea. 247 noin. En itse asiassa koskaan käyttänyt tätä ruutua, niin mä en tiedä ihan tarkkaan mitä se tekee. Olisiko tää ruutu muuten antanut mulle trimmin lähtöön? Ei. Mä en tiedä, tää ei jostain syystä anna trimmiä, siksi se täytyy aina jotenkin heittää sille arviolta. Mutta ihan hyvin hän päästiin liikkeelle. Ei mitään ongelmaa, toi on toi flight plan ja ikävä kyllä tää ei tee. Tää ei täytä näitä kohtia itse, joten siinä vaiheessa kun huomattavan paljon myöhemmin tullaan laskuun, niin täytyy tutkia noita karttoja ja tehdä sen mukaan meidän laskeutumissuunnitelmat. Wind ei toimi ollenkaan. Performanceissa on tosiaan kaikki nämä, mitä tässä nyt on. Näitä katsellaan vähän jatkuvasti, itse asiassa kohta varmaan nostaan 430 korkeus. Wind, inop page, aircraft status, inop page. Tuossa on noit root, select ja save, ne ei, ainakaan select ei toiminut. Inop page. Navage tosiaan toimii, mutta me nyt ei niitä kauheasti tarvita. Data status inop page. Toimikohan täällä mikään näistä inop page. Se on jotenkin harmi, että näitä on näin paljon. No printeri nyt ei toimi, okei, se nyt on airport. Ei. Mitäs nää on? Ne kai toimii, mutta sillä ei ole mitään. Position monitor, okei, no. Se tietää, missä me ollaan. Se on aina positiivista. Report on siinä. Menee melkein 2 tuntia 2 waypointin välissä, mutta se nyt oli odotettavissa. Itse asiassa tossa toi antaa flight level 38. Niin, oliko se mikä... Ei meillä kyllä ollut se alun perinkään. En tiedä. IRS:t, okei, ne toimii ja GPS toimii. No itse asiassa kauheasti muuta se ei tässä tarjoakaan, mutta katsotaan spiruuttain vähän noita chartseja. Että lähdetään siitä, väärät chartit. Eli lähdetään siitä, että me ollaan suunniteltu tulevamme. Throttlet. 24 raittiin. Onks tää tulos 24 raittiin?
hetkinen. Mikäs meidän star nyt sitten olikaan? Se oli Bekistä me ainakin tullaan, joo. Arrivals, miksi mä nuolet osoittaa niinku poispäin? Tosta, mut joo, täällä me selkeästi tullaan. Evian on 6000. Karin on 160. Mä laitan noita sitten tonne, niin se piirtelee niitä tähän. Se ei ole, jostain syystä se ei itse tajua lentää niitä, mutta se piirtää tähän vertikaaliseen profiiliin ne kohdat, missä oli, niin siinä kohtaa se on helppo itse säädellä se. 6000. Tosiaan mitään. Beaglissa ei oo mitään kummempaa. Tomohissa ei oo kummempaa. Amarissa ei oo kummempaa. Majahissa on sitten 4000, josta me sit siirrytään 24 raitin. Majah 4000 BB 450. BB 452. Ja tuolla on beige. Ja blond. Beige blond. Nää joskus on ihan hauskoja. Onks meillä itse asiassa tuolla beige ja blond? Ei meillä oo. Meillä on maja. Katsotaan pystyisikö me lisätään BB 450. BB 450. Eikö se ollut BB 450? Kyllä. Aha. Jätti se pois. Katsotaan. Seuraava oli BB 451. Ja next oli beige. Ja sitten on siinä on. No siinä olisi vielä yksi BB4. Ah, vitsi. No, mut ei, mähän voin lisätä BB451 sen jälkeen BB452. BB452. Apply. 452:sta mennään suoraan beigeen, eli oho, whoops. Otan toi discontinuity pois. Delete. Ja sitten oli blond. Ja siitä kohtaa ILS capture. Blond. Noin. Oho. Mä laitan sen väärän kohtaan. Delete toi. Ja delete toi, koska sit me ollaan tuolla. Jee! Yeah. Sus. Ja sitten jossain vaiheessa mä lisäilen tonne noin korkeudet, niin sitten me pystytään niitä tekemään meidän desentti hallitusti ja järkevästi. Mutta tällaista kaikkia tämä kone tarjoaa, ja sitten nää onneksi toimii nää. Missä se on napit? Ne napit on tossa, mutta siis kaikenlaiset saa dataa kyllä näkyviin, ja niistä taitaa kaikki jopa, toimia, joten se on aika jees. Mutta laitetaan se tonne cruisiin, koska se antaa meille paljon tulla, muuten kohta valittaa, että siellä on kuuma, joten vedetään se tota noin. Mutta joo. Kaikki näyttää menevän just niin kuin pitääkin. Se mikä on hassua tässä, niin tässä ei ole kello. Mä tiedän, että milloin, mihin kellon aikaan mä oon perillä tuolla. Mutta mikä kellon aika on nyt? Mä tiedän, olisiko täällä. Init. What time is it? Ei se kerro. Ei. Insinöörit kaikkiakaan aina tuu ajatelleeksi.
nyt kerrankin rasti seinään. Minulla on oikein kunnolla myötäistä tuulta. Okei, se on vähän poikittaista tai ihan pelkkää myötätuulta, mutta ground speed 594 indicated, true air speed 483, eli mä saan kuitenkin yli 110 solmua jeesiä. Ja sen niin kuin näkee, kun katsoo, jos katsoo tota reunaa, niin noi pilvet oikeesti niin kuin menee vauhdilla ohi ja ah, kuinka mukavaa, kun on tottunut siihen, että aina on tota noin kauheasti vastaista ja aina on ihan ihme meininki. Niin nyt on sitten kunnon myötäinen ja me tehdään kyllä erittäin hyvää aikaa. Tunti 49 minuuttia lentoa lennetty ja me ollaan jo niin kuin 480 merimailin sisällä, eli jos me jatketaan tämmöistä menoa, niin me oltais tunnin päästä paikalla, joskin ei me nyt ihan tämmöistä menoa voida mennä loppuun asti, koska täytyy hidastaa ja laskeutua. Siitä ei ole niin paljon apua, jos vaan niin kuin käväsee siinä kentän päällä, vaan pitää laskeutua ja pitää pysähtyä, joten kyllä siinä vähän enemmän aikaa menee, mutta ah, kattokaa nyt kerrankin. Nyt se on tapahtunut, ja nyt en valita niin paljon siitä enää jatkossa. No kuitenkin mä valitan, mutta en niin paljon. Hei! Nyt mä nousen jo 43 000 jalkaan. Niin se menee. Flight level 430 on sen verran. Toi haluaisi mennä ihan kauhean hidasta vauhtia, mutta mä en halua mennä hidasta vauhtia. Mä haluan mennä kovaa vauhtia. Ja ollaankin itse asiassa jo aikamoisen hyvässä vaiheessa tässä, kun nyt tehtiin tätä pientä nousua, niin itse asiassa kohta täytyy ruveta valmistautumaan alas tulemiseen. Kaikkea samaan aikaan, ja aikaakin on kulunut vaan vähän reilu 2 tuntia, joten me ollaan menty tää ihan hurjaa tahtia tämä lento. Joten itse asiassa Storkin jälkeen on top of descent, eli tuolla, niin mä voisinkin ruveta niitä descenttejä tänne sörkkimään, eli katsotaanpas mitä ne nyt meinas. Eli me tullaan tuolta sukista. Suk on meille jo seuraavana. Suk. Antaako se siihen mitään? Ei. Storkissa ei mitään, mutta Karin on flight level 160. Eli laitetaan se tuonne. Constraints. Siinä oli altitude on 160. Ja oliko siinä speed restriction, en muista. Ei. Sitten on Bekyssä ollaan jo 9 tonnissa. Constraints, altitude at 9000. Sitten on Evion on 6000. Constraints, alt 6000. Mä olisin katsoa, että oliko noissa mitään speed restrictioneita. Ei itse asiassa näitä olevan. Sitten me ollaan ainakin, ollaanko me Asami? Siinä ei ole mitään, Baglassa ei ole mitään. Berryssä on 4000, mennäänkö me Berryyn? Mun mielestä me ei välttämättä kyllä mennä Berryyn. Joo, me ei olla Berryä. Eli Asami.
Bagle. Mikäs me ollaan sen jälkeen? Ja kun sen jälkeen se päättyy, eli sit vaihdetaan karttaa tänne lähestymiseen, jossa meillä on maja 4000. Siirry. Maja on 4000. Strange altitude 4000. Sitten meillä on 26000. Kakkosessa on 2000. Ja sitten mä luulenkin, että sen jälkeen ei tarvi laittaa mitään, koska me napataan seuraavaksi. Beisessä 1600. Laitetaan se nyt kysymys vielä. Mut sitten me napataan jokin jälässästä, niin ne on siinä. Normaalit koneet tekis tämän kaiken automaattisesti, mutta onhan tämäkin tietysti opettavaista, kun kaikki ei tapahdukaan automaattisesti. Eli nyt meillä on ilmestynyt tonne meidän descent path, joka on tuollainen loivenevaa laatua. Tämä ei tosiaan laske sitä itse, mutta mä rupean jossain tuossa kohtaa sitten storkin jälkeen tulemaan alas, niin silleen se menee. Elikkä vähin käy ennen kuin loppuu, paitsi että onhan tätä ollut jo aika paljon. Joten mitä se tarkoittaa? En mä tiedä. Mutta maisemat on ihan kivat. Tuossa tulee jo Japania selkeästi tarjolla. Nymmiä aloitan descentin ja tässä on se hyvä ominaisuus, että vaikka tämä ei itse osaa noita laskea niin kuin toi näyttää ton vertikaalisen profiilin tuossa ruudulla, niin sen voi itse säätää sen mukaisesti, miten pitäisi mennä. Herran jumala, meidän pitää tulla nopeasti alas. Minun olisi pitänyt aloittaa tämä paljon aikaisemmin. Eli väärin meni, mutta speed. Toisena 2.90 olisi meidän optimal speed, mutta nyt mennään kyllä, ui, nyt mennään pahasti. Ei, lähtee noin. Okei. Okay. En nyt välitä siitä, vaan tarjotaan ilmajarrua, ettei mennä yli. Overspeedin puolelle, me mennään overspeedin puolelle, no tällä vertikaalisella tahdilla ei ole mikään ihme, että mennään overspeedin puolelle. No okei. Siinä tapauksessa me ei ihan. Mikäs se menikin näin, koska lentosuunnitelma kyllä näytti, että meidän top of descent olisi tässä kohtaa. Tietysti voitaisiin tehdä 360. Tähän 360. Se on aina tosi badass move. Eli siis lievennetään meidän laskua. Mutta tehdään 360, eli mennään 360 astetta ympäri. Jonka aikana me saadaan meidän pudotettua meidän korkeutta. Ja sen puolesta sitten saadaan homma takaisin NS-hallintaan. Ja meidän lentotietokone on sanonut jo aikaisemmin, että meidän optimaalinen descent speed on 2.90, joten voidaan säätää toi sinne.
Ja sitten voidaan itse asiassa vähän nostella jo tota speed breakia, sen ei tarvi olla ihan... No, eikö tässä nyt mukaan ole? Noin. Entäs tuohon suunnilleen puoleen väliin. Meidän täytyy hallita tätä meidän käännöstä. Periaatteessahan se voisi tehdä käsinkin, mutta... Mutta tota... Kyllä se nyt on kuitenkin vähän helpompi hallita tolleen. Näitä sattuu, näitä sattuu. Ei tässä nyt vielä ole mitään. Jos kummempaa laitetaan muuten Hyperts. Kerrotaan jengille, että... Tai ei muuten pidä paikkansa enää nykyisin. Suurin osa lentoyhtiöistä nykyään on silleen, että pitäkää päällä, jos haluatte, ihan sama meille. Me ollaan menty suunnilleen reilu kierros ympäri, niin sitten me voidaan mennä takaisin navmoodiin. Ja näin tämä edistyy. Palataan asiaan myöhemmin. Kattokaa, kuinka hienosti mä sain sillä 360-sillä meet takaisin. Nyt osutaan Karinin just eikä melkein. Ja vertical descent on 1900, mikä on jo silleen niinku jollain tasolla järjen ja normaaliuden rajoissa. Joten tämä on hyvä työkalu tiedostaa. Myöskin on hyvä tiedostaa noi korkeusrajoitukset sen takia, että Japanissa on kuoppaista. Etten sanoisi. Otetaan yhteyttä Robot Womaniin, nimittäin täällä on Transition Altitude 14 000. Mä en ole ikinä nähnyt niin korkeeta. Joten meidän täytyy tietää barometrien paine 127.85. 7850. Ei ole vielä tarpeeksi lähellä. Mut tietenkin se päälle niin kuulee sitten kun kuulee. Mutta joo, mä oon säätänyt nyt meidän vertikaalista profiilia ja hyvin tullaan. Sitten lisätään sitä taas vähän ja mennään tosta ja sit sitä itse asiassa pitää kai vähän lieventää. Missä on meidän loput? Loput tota, tuolla. Joo, me oltais menossa maahan tällä profiililla kauan ennen kuin meidän kuuluilla maassa. Se ei ole yleisesti ottaen hyvä asia, joten säädetään sitä mukaan kun mennään. Eli Karinissa vähän lisää sitten taas tasoitetaan. Saimme juuri yhteyden The Robot Womaniin ja me ollaan tulossa oikealle radalle, joten hyvä, koska mä en... Shotit. Saatiin siltä barometrinen paine. Itse asiassa nyt voitais laittaa jo valojakin päälle. Noin. Koska nyt ollaan aika lähellä. Evian on... On... Evian on... Flight level 60 ja sitten taidetaan hillitä meidän... Joo, sitten melkein pysäytetään meidän... Tai itse asiassa pysäytetäänkin meidän... alastulo.
Eli hetkinen, laitetaan tuonnekin 6000. Se on helpottaa asioita huomattavasti. Ja speedia voidaan laskea roimakkaasti, se on helppoa kun näin matalalla lentää. Laitetaan vaikka 230 nyt tässä vaiheessa ja me tehdään tommonen koukku ja sitten tullaan finaaliin. Eli mun speedbreak on noin puolessa välissä, itse asiassa mä en usko että sitä tarvii. Joo, ei tarvi, koska me ollaan tulossa sen verran hyvin ja sitten meillä onkin enää tommonen hyvin loiva laskeutuminen tästä eteenpäin. En tiedä minkä takia tänne pitää tulla näin matalalle näin aikaisin, mutta nyt ollaan ja täälläkin on sumua. X-Men 11 näyttää aina siltä, että joka paikassa on sumua, mutta lähestymistä siis jatkakaamme. Ja tässä kun on aikaa, niin olen tutkinut, että kun laskeudutaan tonne, niin käännytään tänne ja rullaillaan taas suhteellisen pitkään tonne terminaaliin. Ja sitten myöskin katsoin, että meidän ILS:ssä on tonni aika hyvä korkeus napata kiinni glide slopeista, niin mä oon laittanut tonne tonnin, mutta kone ei vielä... Oho, joink, ei noin. Kone ei vielä laske meitä mihinkään, kun mä en oo. Mä kontrolloin sen meidän laskunopeuden sitten itse. Joten aletaan olla aika valmiita laskeutumiseen. Nyt vaan odotellaan, että päästään tuonne, niin sitten tiputetaan nopeutta ja lasketaan laippoja ja laskutelineitä ja sen sellaista. Muuten me ollaan aika hyvin konfattu. Itse asiassa voitais laittaa ground spoileri aktiiviseksi. Sitten meidän... Tässä oli joku jännä tässä breaking jutussa. Wheelissa varmaan näkee. Siellä käy ainakin breaking temperature, mutta breaking action. Mä en oo saanut sitä koskaan. Eikö tossa? Noni. Elikkä low ja kakkonen. Laitetaan kakkoselle. Noin. Aika hyvin se tattu. Yes. Sitten vaan venaillaan hetki. Siinä on joku hieno saari. Jonnekin tuonne päin me ollaan menossa. Me itse asiassa ohitetaan se lentokenttä, mikä on aika yleistä, mutta joo, lentoajaksi oli muuten luvattu 3 tuntia ja 9 minuuttia. Mä luulen, että me päästään vähän nopeammin, koska tosiaan oli kivasti myötäistä, mutta nyt on kaikki setattu. Miksi toi ei ottanut tota 2999? Mikä on, kun ei kelpaa? Pitää kelvata. No. Kyllä se sen kuitenkin on ottanut. Ja me seurataan tätä descent pathia. Ollaan aika hyvin majahissa. Ja vauhditkin on kurissa. Ja sitten se on jostain pois päältä silleen, että se on automaattimoodissa, että jossain vaiheessa sitten, kun me ruvetaan tulee selkeästi enemmän laskeutumiseen, niin se sitten antaa meille laskeutumisdataa tässä kohtaa. Mutta huono on näkyvyys. Taas kerran. Mutta toisaalta tämä on saari. Saarilla on usein aika sumusta.
tossa on meidän ILS-kartta. Mä päätin, että mä otan kiinni tonnissa. Donk ja plonk. Ja loppupätkä on tarkoitus tulla käsin, kuten tavallista. Ja miellyttävää, mä oon nyt sen verran monta kertaa laskeutunutkin tämän koneen kanssa, että mä oon ihan uskallan sen käsin tuoda ja jopa luotan siihen, että kyllä se siitä on. Joo. Valot on konfattu. Annetaanpas ihmisille tietoa. Tuolla itse asiassa voidaan vähän lieventää. Tämä on yksi pykälä takaisinpäin. 8. Niin, joo. Ollaan aika hyvin tossa. Tossa. Eli ihan parin minuutin päästä laskeutuminen. Joten itse asiassa mikä se on meidän... siinä kun performance ja approach, mikä se on meidän full 121, eli tipautetaan vauhdit ihan sinne 102:1. Noin. Pyydetään ilmajarrut avuksi, jos ei muuten onnistu. Ja sitten seurataan flapsien tahtia. Olisi itse asiassa pitänyt ruveta hidastaa ehkä vähän aikaisemmin, mutta... No... Annetaan enemmän jarrua, niin kyllä se pysähtyy. Tai no ei sen pidä ihan kokonaan pysähtyä ennen kuin ollaan maassa, se olisi... Se olisi aika harmillista, mutta... Mutta joo, moottorit on ihan tyhjillään. Ensimmäinen pykälä flapsejä. Nyt. Laskutelineet alas. Käännytään kohti finaalia. Lisää flapsia. Nyt tuli landing valot päälle noin. Ja flapsi full. Sitten voidaankin jo päästä irti tuolta, koska tää kyllä hidastuu tässä vaiheessa elämää. Master caution, cabin pressure, different pressure low. Okei. Okay. Random, mutta laitetaan approach. Ja toinenkin autopilotti päälle.
Me ollaan kategoria kolmannen duolla. Ja laitetaan tuohon noin näköiselle, niin IK2V. Siinä nähdään charteissa, onko se oikein. Aha, laitetaan vähän lisää. Joo, ei ole tarkoitus sakata kuitenkaan, vaikka tullaankin hitaasti. Oto, että toi performance on to kyllä. 1.21, no 1.26 on approach. Joten okei, okay, hyväksytään. Ja sit saatiin kiinni lateraalisesta. IK2V on oikein, on oikein. Joten kaikki näyttää aika hyvältä laskeutumista varten. Flapsit on, gear down, speed brake armed, valot on päällä, kaikki mahdolliset. Okei, me ollaan niin kuin laskeutumisvalmiita. Joten katsotaan, missä kohtaa tulee näköiselle. Glide slope nyt ei ole vielä ottanut kiinni. Se on aina hyvä, että se on tarkoituskin, että glide slope tulee sitten ihan loppuvaiheessa. Jossain tuolla lienee lentokenttä, mutta kun ei näy, niin pidetään visusti autopilotti päällä. Olisikohan tossa meidän rata? Taitaa varmaan olla. Tääkin on saaressa. Tää meidän lähtölentokenttäkin oli saaressa. Joo, tossa on selkeästi meidän laskeutumisrata, joten katsotaan, nyt rupeaa tulla glide slope alas. Glide slope. Pois. Tulen käsin loppumatkan. Vähän poikittaista painaa tonne vasemmalle. Vähän korkealla. Täytyy keskittyä, niin ei voi puhua kauheasti. Oho, nyt ollaan ihan liian korkealla. Ei vielä hätää. Ei hätää eikä hämminkiä. On tosi korkealla. Kyllä tää tästä. Tähdätään vaan silleen, että johonkin tänne mäjähdetään. Noni. Hyvin tulee. Vähän pitkäksi menee, mutta ei se ole vaarallista. Tehot pois. Leijaa, leijaa ja potti. Sitten reversariin.
Ja yleisö taputtaa. Ei yleisö. Matkustajat. Se oli aika näppärä laskeutuminen, vaikka itse sanonkin. Noin. Sit me ollaan perillä. Herranjestas. Eipä muuta kuin mä tästä rullailen portille, niin sittenhän se on niinku siinä. Miten palataan asiaan sitten, kun se on siinä? Täällä oli tämmönen hieno. Täytyy oikein näyttää. Täällä oli tämmönen ihan mieletön opas, joka laittoi, että joo, parkkeeraa tohon. Ja sehän meni niinku just eikä melkein. Aika siisti. Noi portit ei kuitenkaan toimi, että niitä ei saada kiinni, mutta... Mutta tota noin, otetaas... Ground service... Tää nyt ei ole realistinen tapa tehdä tää, mutta on niin paljon helpompaa kuin AP on kanssa pelleily, niin... External power, jolloin voidaan... Moroorit pois. Sitten... Säädetään... Juttuja... Tota, pois päältä samaan aikaan, kun herrasmies sanoo näkemiin. Ovet auki, niin jengi pääsee pois. Plane at gate ja luggage loader. Ja ei me itse asiassa muuta nyt tarvitakaan. Joten sit vaan pois ja sitten pika tapa saada kone pimeäksi on tuo. Siinä oli se. Me olemme onnellisesti. Hän toki tuonne tuli portaat. No. Hei, katso, se osasi ottaa ton portinkin. Wow. Onpa hyvä kenttä. Tääkin kenttä on freebare. On mieletöntä. Mutta joo, olemme perillä kansainvälisellä lentokentällä. Tämä oli tämmöinen lento. Kiitos seurasta. Toivottavasti oli informatiivista ja erittäin nautittavaa, seurattavaa. Ja me palaamme asiaan seuraavalla kerralla.